Moi, mä oon Nummirannan Jaana ja mä oon Pertunmaan kunnasta vapaa-aikasihteerinä tällä hetkellä. No nyt tuossa kuukausi sitten, kun tuli Suomeenkin tämmöinen poikkeustila koronan myötä, niin miten sun työ muuttui? No mun työ muuttui siinä mielessä, että mä otin kimpsunia ja kampsunia ja tulin tänne kotiin etätöihin. Elikkä siinä se muuttui. Ja nyt ollaan niinku tietokoneen ja puhelimen välityksellä sitten ja kaiken maailman alustat yritetty ottaa haltuun. Ja se oli kyllä aikamoinen shokki suoraan sanoen, että tässä on ollut niinku niin paljon uusia asioita, mitkä pitäisi saada niinku opeteltua ja haltuun, niin tuntuu välillä aivan mahdottomalta. Mainitsit äsken tuossa, että on erilaisia alustoja käytössä, niin mitä kautta te nuorten kanssa pidätte nyt yhteyttä? Nuorten kautta on Discordi otettu käyttöön, eli meidän nuoriso-ohjaaja Anu on sinne niin kuin meidän nuorten tilan laittanut, ja sitten tosi mukavana lisänä on Etelä-Savon nuorisoporukka, eli etsivät nuorisotyöntekijät ja muutenkin nuorisotoimet, niin on yhteistyössä sinne tehnyt sitten Etelä-Savon oman tämmöisen yhteisen nuorten tilan, eli sinne voi mennä sitten ihan kuka tahansa nuori hengailemaan, ja ne on sitten vuoropäivystyksenä siellä. Musta se oli tosi, ja he teki sen niin nopeasti, ja musta se on tosi upea juttu, eli siellä sitten voi muidenkin kuntien nuorten kanssa ehkä löytää samanhenkistä porukkaa paremmin. Miten tiedätkö yhtään, että miten nuoret on ottanut teidän Discordin vastaan? Siellä on aika hyvin otettu vastaan, että kun ajattelee, että meidän kunnassa on noin 1700 asukasta vaan täällä Pertunmaalla. Ja siihen nähden, niin siellä on porukkaa käynyt kuitenkin nuorista aika paljon, kun ikähaarukka on se, että noin 20 nuorta on niin sanotusti luokallaan. Eli yläkoulupuolella meillä on 50-60 oppilasta ja plus sitten tietysti muualla opiskelevat, niin aika vähän on se lukumäärä, mutta se, että prosentuaalisesti meillä on hyvä siellä aamukahvilla kävijät ja muuta, että siellä käy tosi hyvin porukkaa. Anu on saanut kyllä tosi hyvin innostettua porukan sinne mukaan. Miten onko sinulla tietoa siitä, että miten tämä Etelä-Savon alueen Discordi, niin miten nuoret on ikään kuin sekoittunut siellä? Siitä mulla ei tällä hetkellä se niin hirveän pitkään vielä ole ollut toiminnassa, enkä ole niinku kysely sen tarkemmin, että kuinka paljon siellä on porukkaa käynyt ja miltä alueelta. Ja onko tapahtunut niin, että onko aina se, joka päivystää sen kunnan nuoret sit sinä päivänä siellä, vai onko nyt jo mennyt porukat niin sanotusti sekaisin, että vaikka siellä on Juvalta päivystäjä tai onko Kangasniemeltä vai Pertunmaalta, niin että onko sitten, ettei ole niin kuin paikkakunnalla enää väliä, vaan on sekoitettu. Mutta toivon, että nuoret sekoittuisi siellä ja löytäisivät uusia tuttavuuksia. Onko teillä nyt Discordin lisäksi niin muita ympäristöjä, jossa te teette nuorille juttuja? No meillä on tiedotuskanavana ja haastekanavana sitten Instagram, eli Instassa ollaan, ja TikTok on nyt rekisteröity kanssa, ja en mä siinä mitään ole vielä tehnyt, mutta siellä katsellut videoita ja lähinnä seuraillut sitten, seuraillaan mitä nuoret sinne tekee, kaikkia kivoja videoita ja haasteita, niin niitä lähinnä. Ja sitten no WhatsAppin kautta tietysti on ryhmiä ja saa yhteyksiä ja aika paljon kaikenlaista. Lähinnä Anu on tosiaan niin kuin keskittyy noihin nuorten niin kuin Insta on hänen juttunsa ja tämä Discordi. Ja mulla on sitten vähän vanhemmat nuoret ja niiden nuorten vanhemmat. Ja on sitten Facebookissa, joka on semmoinen mummokanava nykyään kuulemma. Ja siellä mä sitten aika paljon tiedotan ja laitan itse videoa ja muuta niin sitä kautta. Ja sitten Instassa tietysti kanssa jaan välillä. Mutta niiden vanhempiakin on hyvä tietää asioita, ei pelkästään niiden nuorten. Nuorilla on ehkä helpompaa, kun vanhemmatkin tietää vähän niistä jutuista, mitä ne nuoret teki. Sanoit äsken, että teillä on Facebook käytössä vanhemmille nuorille ja nuorten vanhemmille, niin minkälaista sisältöä sinne on nyt poikkeusaikana tullut tai mitä te olette tehneet siellä? No sinne on tullut just nimenomaan tällaisia ihan höpö videoita vapaa-aikasihteerin päivästä ja
sitten siellä seikkailee välillä humppapallo, joka on tanhupallon kaveri. Ja sitten siellä on meidän liikuntatoimen Anni on tehnyt videoita, sinne jumppavideoita ja kaikenlaista. Ja Facebookissa on sitten perustettiin kuntien, tuossa meidän naapurikuntien kanssa semmoinen ryhmä kanssa, missä on vinkkejä, mihin ideoita, mitä voisi tehdä nyt korona-aikana siellä kotona ja lasten ja nuorten kanssa harrastaa ja miten kulttuuripuolen voi käydä museossa tälleen niin kuin ihan kotioloissa ja siellä on kaikenlaisia vinkkejä. Sanoit äsken, että siellä on höpö-höpö-videoita Facebookissa, niin millä sä teet näitä höpö-höpö-videoita? Niin, no ihan kuule puhelimella. Mm-hmm. Tämä välineistö niin kuin meikäläisellä ei ole mitenkään niin kuin mitenkään massiivinen, vaan mulla on siis käytettävinä tämä läppäri ja sitten työkännykkä ja oma puhelin. Eli siinä on niinku ne mun välineistöt. Ja puhelimella yleensä kuvailen ja sitten vaan siitä on helppo sitten liittää Faseen tai Instaan tai mihin tahansa jakaa sitten matskua. Minkälaista sisältöä tai palautetta tai onko teistä syntynyt jotain keskustelua näistä videoista, mitä te olette nyt tehnyt tänne Facebook-ryhmään? Kyllä niistä palautetta yleensä tulee sitten, että niistä nyt se varmaan on se, en mä nyt tiedä, se sisältö ei ehkä aina ole niin hirveän painavaa, eikä siinä ei ole sellaista. Nyt mietin, että se yhden kerran kokeilin myös Live TV-lähetystä siellä Fasessa ja sekin niin kuin yllättävän moni höperon. Sitä kyllä tuli katsomaankin sitten yllätyin, kun se ei sen ihan tuosta noin vaan extempore, mutta mitä mä olin sanomassa? Palautetta videoista tai palautetta videoista. No ne on olleet ehkä viihdyttäviä osaltaan, sitten on kiva varmaan nähdä just se, että nyt tässä tilanteessa, kun ihmisiä ei voi silleen kohdata kasvokkaan, niin ne kasvot on hyvä näyttää edes täältä videoiden välityksellä, että kuka ihminen on kyseessä, että kuka se on se vapaa-aikasihteeri Jaana ja ai se on ton näköinen ihminen ja ton kanssa tohon mä voisin ottaa yhteyttä, jos on asiaa tai muuta. Eli mun mielestä vaan kasvoja enemmän näkyviin ja nyt on vaan enemmän laitettava ehkä niin sanotusti itseään peliin. Eli ei se yksityisyyden raja, niin se on vähän nyt ehkä tällä hetkellä vähän rikkomista varten, ainakin tässä työssä.